voimaa! Yeah! No! Morjesta vaan pitkästä aikaa. Se on videon aika. On kauniit kelit. Aivan mahtavalla lomalla. Tässä ollaan isyyslomalla. Ja sitten siihen kesälomaa päälle. Että aikaa on nyt perheen kanssa olla ja ynnä muuta reininkiä siihen päälle. Uimassa pulahin. Vesi on todella lämmintä. En muistakaan milloin näin lämmintä olisi ollut vesi. Ja tässä ruppeen piknikille tuossa aamupalalle kohta ja syön siinä hyvin. Ja sitten oottelen postista uusia painonnostokenkiä. Kyllä, kuulitte oikein. Luxia Jun Limited Edition versiot kengistä on markkinoilla Snake. Tulen näyttämään ne tässä videolla, mutta niitä ottelen postista nytten. Ja ne kun on tullut, lähden Kajaaniin reenaamaan. Ja ohjelmassa on ylöstyöntö. Tää ei ole tullut ylöstyönnössä käytyä hirveänä isommissa painoissa aikoihin. Ja en tiedä mitenkä tänne, että kyllä mä ainakin 150 työnä kuin ilmaa. Että 150 on semmonen paino, että se tulee vaikka silmät kiinni aina. Semmosta. Eetu Tauriasen kanssa Kajaanin kuuhun salilla. Ja Kajaani kuuhuhan se meikäläinenkin edustaa. Ja kilpailussa on käynyt viimeis talvella. Ja nyt olisi tarkoitus tässä, kun kesä on ohi, niin back to business. Kisoissa voisi käydä. Sen kummempia tavoitteita ei ole. Että aika hyvässä kunnossa ollaan. Niin kuin fyysisesti. Ynnä muut nivelet ja kaikki. Särkylääkkeet en ole aikoihin syönyt. Enkä tule syömään. Ne on historia minun osalta. Ja näin poispäin. Että keho on aika hyvässä kunnossa. On kaunista täällä. Joo, tosiaan Luxio Jun painostokengät taas ja ne on 4 jo mulla. Että minusta on tullut kenkäkeräilijä. Levykeräilyhän minun pääharrastus on rock and roll ja heavy metal ja tämmönen. Mutta nyt on siirrytty vinyyleistä kenkäkeräilyyn. Semmosta. Ja tässä on tullut reenattua kyllä aika hyvin kaikkea. Yleisurheilua on tullut tehtyä, juostua ja ynnä muita heittoja siinä sivussa ja nekin on helkutin hyvässä kunnossa. Että 46 vuotta lokakuussa, niin kyllä minä sanon, että aika hyvässä kunnossa ollaan. Tyytyväinen on. Tämä kunto riittää. Ja kunhan paikat pysyy kunnossa, niin se on pääasia. Ja mikäs tässä viettää kesälomaa. Semmosta. Jo väliin spiikkinä tähän. Tänään oli legenda, tai eilen oli kuollut heavy metallin isä Ozzy Osbourne, RIP. Että kova äijä, muusikko, taiteilija. Ja pennosta lähtien on tullut kuunneltua Black Sabbathia ja Ozzy Osbourne. Että sen verran pitää muistaa legendaa tälläkin videolla. RIP. Hieno mies. Ja eihän se ole kuollut. Legendat elää ikuisesti. Eilen kävin valmistautumassa tähän työntörenniin, että kyykkäsin 250
silleen hyvin terävästi. Että minä uskon, että minun kyykkykunta on tällä hetkellä lähelle 270. Ja paino oli tänä aamuna 104,9. Ja nyt on rennut pitkään jo ilman polvitukia. SPD:tä ynnä muita lirpukkeita. No eilen oli kyykyssä oli SPD-tuet pitkästä aikaa. Halusin kokeilla, miltä niillä tuntuu. Ja kyllähän ne on kuin vieterit sen jälkeen, kun raakana nostaa ilman tukia. Etukyykistä otin 210, ei minkäänlaisia lämmittimiä polvissa. Ei tukia, ei mitään. Että minä uskon, kun etukyykkyyn laitetta SPD-tuet, niin ollaan lähelle 230. Ja onhan se 230 tullut nostettuakin. No niin. Ja äsken puhuin siitä RIP Ozzy Osbournesta, niin Black Sabbath, joka on paikassa mukana. Ja tässä ollaan nyt aamupalalla ja aamupalaan kuuluu energiajuoma, jota yleensä en juo kuin salipäivinä, en aina ennen saliakkaa. Muuten en juo energiajuomia ollenkaan. Sitten vähän muroa ja pitää vähän saa hiilaria ja tämmöstä. Ja leipää, ruisleipää, juustoa, kinkkua ja munkki. Tästä saadaan energiaa ja työntö kulkee. Eikä niin, Maria? Isi nostaa tänään paljon rautaa. Saadaan naisten sarjankin nostaja jossain vaiheessa. Ei mitään, jatketaan. No niin, täällä Kajaanin koulusalilla pukukopissa ollaan ja unboxa tähän Luxia Jun kengät. Ja nämä on 4 tosiaan. 4 kengät, kenkäkeräilijä. Ois oikein koko. Oi. Päätekin ruppee olemaan kotona sokassa. Mitenkä se on suussa? Nyt iso loukku. Saa mennä vetää. Nyt on hienot kengät. Nämähän näyttää paremmalle livenä kuin netissä. Ja on pitoja. Katsotaan toinen. Nyt varmasti on oikein. Joo, ja koko muuten. On oikein koko. Joo, nyt ruvetaan nostelemaan. Täysiä ylös kyykystä vaan. Ylös! Joo! Ja lavoille! Täysiä ylös kyykystä. Terävyyttä siihen. Ylös! Ja lavoille! Etujalka liikkuu. Pidä vaan! Ei missä. No niin. Nyt on reenit vedetty. Ja sehän meni niinku suunnitteli. Rauta ei painanut missään. Ja uudet kengät oli aivan mahtavat. Ja 150 minä suunnittelin työntämään silleen kevyesti. Ja mutta se tuntui niin kevyelle, laittoi 160. Sekin tuntui ihan naurettavan kevyelle. Tässä kunto saattaa olla jopa 10 kiloa parempikin. Kun sille päälle vaan innostuu.
Että tällä hetkellä kuljettaa mukavuusalueella ja mukavalle se tuntuu. 160. Todella hyvin tuli. Ja rive ei pannut missään. Ei mitään polven lämmittimiä eikä tukia pitänyt. Että nyt on poverit ja nivelet kohillaan. Että todella hyvää. Ja hyvä on reenata tuolla Kuohun salilla. Ja tosiaan Eetu Tarjasen kanssa reenit vedettiin ja sitten kävin vielä kahvilla Eetu ja Katin luona. Ja siellä katsottiin hyvien keskustelujen lisäksi vielä painonnostoa. Parin suomalaisen legendan videota katsottiin, Milko Tokola ja Miika-Antti Roiko. Ja tultiin siihen tulokseen, että siinä on Suomen kautta aikaa kovimpia jätkiä. Attitudeja löytyy enemmän kuin keltään nykypäivänä. Ja tuomasta attitudeja pitää löytyä, niin tulee menestystä. Todella kovia jätkiä. Se hyvät kahvitteluhetketkin oli. Painon nosto. Siinä katsottiin. Jep. Mutta hyvä fiilis jäi tästä reissusta. Kajaanissa aina rauta liikkuu erittäin hyvin. Semmosta. Ja ilmat viilennee, niin ruvetaan kahtomaan kisoja. Kunto on sen verran hyvä, että vielä tässä kehtaa kilpailla. Semmosta. Mutta eikä siinä. Tässä oli tältä kertaa vähän videota. Saatan lisätä jonkun muun pätkän tähän vielä aiemmista reeneistä, mitä tässä lähiaikoina on ollut. Mutta pitää katsella. Eikä siinä. Videoita minä en hirveänä tee. Silloin kun on syytä ja aihetta ja tämmöstä, että silloin tehdään video, kun tuntuu siltä. Jep. Hyvää kesää.